Okei, tervetuloa tänne päivän viimeiseen työpajaan ohjelmointi luovana tekemisenä, eli tuohon ohjelmointiosaamiseen liittyvää työpajaa. Ja mun nimi on Mikko Eloholma, olen tänne tullut Tiekeltä, Tieketietoyhteiskunnan kehittämiskeskus ry, tätä työpajaa pitämään. Ja joo, tänään tavoitteen vähän miettiä, että mitä toi otsikko voi niinku käytännössä tarkoittaa ja tavoitteena myös ohjelmoida, eli päästä tekemään, se on ideana. Vaikka meillä on toi 45-minuuttinen vaan tässä tänään aikaa, niin jotain ehditään tekemään. Sitten koitan antaa teille vähän sit niinku vinkkasta avoimista materiaaleista, joiden kanssa voisit jatkaa sitä itseopiskelua ja sit myös opettamista. Ja näin. Siellä on myös etäosallistujia paikalla, niin voitte laittaa kysymyksiä ja kommentteja sinne Padlet-seinälle. Eli sinne voi kommentoida ja näin. Mutta joo, ihan muutama sana itsestäni tähän alkuun. Eli olen Tiekellä digiosaamisen kehittäjänä ollut nyt pari vuotta. Ja Tieke tekee digiosaamisen kehittämistä tosi laajasti. Ja sitä kautta tämä ohjelmointikin siihen liittyy. Ja moni ehkä Tieke on ollut aikanaan esimerkiksi kehittämässä näitä tietokoneajokortteja. Se on semmoinen asia, minkä moni tietää Tiekestä, jos tietää yhden asian. Mutta Tieke ennen olin töissä Miihäkitillä, joka oli tai on edelleen luovan ohjelmoinnin oppimispalvelu ja oppimismateriaaleja tekevä yritys. Ja nämä Miihäkit-materiaalit, niin ne on julkaistu kaikki avoimesti netissä. Ja ne ei vaadi edes mitään kirjautumista, että niitä näkee. Et ne on ehdottomasti semmoinen hyvä resurssi suunnitella sitä omaa opetusta tämän työpajan jälkeen. Mä tänäänkin viittaan niihin muutamassa kohdassa. Niin suosittelen tutustua noihin Miihäkit-materiaaleihin. Ja ne löytyy ihan vaikka googlaamalla Miihäkit, niin sitä kautta. Joo, ja tämä nyt kun tuodaan tämä luovuus tähän ohjelmointikeskusteluun, niin se voi herättää joitain kysymyksiä, että mitä sillä oikeastaan tarkoitetaan. Ja mä olin tosi iloinen tuosta, kun Linda Liukas piti tämän avauspuheenvuoron tänään, että oikeastaan niin kuin, koin, että hei, että päästään jatkamaan näistä ihan samoista teemoista kuin mistä Lindakin puhui. Että miten mä niin kuin näen sen ohjelmoinnin, niin näen sen siten, ja se toivottavasti korostuu tässä tämän päivän työpajassakin, että kun me tuodaan se luovuus siihen työskentelyyn, eli ikään kuin luovuus työskentelytapana tarkoittaa sitä, että semmoiset niin kuin yllättävät lopputulokset voi viedä sitä ohjelmointiprosessia johonkin kiinnostavaan suuntaan. Ne ei ole välttämättä virheitä, niin kuin monesti ajatellaan, että ohjelmoidessa meillä on joku lopputulos, ja jos meillä tulee joku, jos ei toteudu se lopputulos, niin me ollaan tehty virhe, mutta myös niin kuin luovassa työskentelyssä ne virheet voi oikeastaan niin kuin kehittää sitä prosessia. Ja tämä luovuus löytyy tosiaan myös sieltä uudet lukutaidot tavoitteista, eli siellä on tämä tutkivan työskentelyn ja tuottamisen alue tässä ohjelmointiosaamisessa, ja siellä tämä luova tuottaminen erikseen mainittu, ja sitten vielä tämä ohjelmointi oppimisen välineenä, niin sitä kautta se sieltä myös löytyy. Ja ehkä niin kuin sekin näkökulma tähän, että on ihan ok mun mielestä ikään kuin myös ottaa joskus se ohjelmoinnin lähtökohdaksi valmis ohjelma, jota vaan muokataan ja kokeillaan, että hei, et tässä on nyt tämmöinen toimiva peli, mutta mitäs jos mä muokkaan tota numeroa tossa, niin lakkaako se peli toimimasta vai toimiko se vähän eri tavalla, mitä oikein tapahtuu. Eli tämmöinen niin kuin värkkääminen, tutkiminen on myös ihan yhtä oikea oppimisen tapa kuin se, että rakennetaan se ohjelma alustasti itse. Niillä on vaan eri tehtävät ja ne tukee toisiaan. Ja joskus, ja se mitä niin kuin ohjelmoijat itsekin niin kuin oikeasti työskentelee, niin se on monesti sitä, että otetaan joku valmis ohjelma lähtökohdaksi ja lähdetään siitä liikkeelle. Et siinäkin mielessä se on myös sitä oikean maailman työskentelytapaa. No, tässä on ehkä nyt sit konkreettinen esimerkki siitä, että mitä se luovuus siinä ohjelmoinnissa voi tänään, tai mitä se voi tarkoittaa ja miten se liittyy siihen, mitä me tänään tehdään. Eli tämä on tuolla Miihäkitin OPE-koulutuksessa, me pidettiin tämmöinen verkkokurssi, niin siellä tehty ohjelmointityö. Tän on tehnyt yksi opettaja, ja tehtävän antona oli itse asiassa se sama, mikä mulla on tänään teille, eli se mitä päästään tekemään. Eli heitetään tuommoiselle piirtokankaalle yksi paikallaan oleva muoto. No, se on nyt toi pyörylä tuolla
valkoinen pyörällä tuolla ylhäällä. Ja sitten päätetään sen piirtokankaan väri. Tuossa on nyt liila, se on vaan siellä taustalla, pysyy koko ajan samana. Mutta sitten laitetaan siihen tämmöisiä niin kutsuttuja Bézier-käyriä vähän mukaan. Ja arvotaan vähän niiden paikkoja, että miten niitä sinne ilmestyy. Ja mietitään, että voidaanko me näin yksinkertaisilla elementeillä, että meillä on siellä vain yksi paikallaan oleva muoto ja sitten yksi tämmöinen käyrä, jolle vähän annetaan tämmöistä satunnaisuutta mukaan, niin voidaanko me saada niillä aikaa jotain, joka niinku esittää jotain, ja voidaanko me saada liikettä mukaan siihen. Ja tämä teos on nimetty Bézier Ghost Ladyksi, eli ikään kuin tällainen haamumainen, aavemainen hahmo, jonka niinku hiuksia nämä käyrät esittää. Tämä on ehkä se, niinku, mitä mä ajattelen sillä niinku luovuudella myös, että voidaan antaa niinku aika yksinkertaisillakin työkaluilla, me voidaan tehdä jotain, millä me voidaan sit se merkitys antaa, ja se vasta tekee siitä niinku kiinnostavaa. Tämä ei ole niinku teknisesti monimutkainen, vaan se on ehkä tässä se pointti, että mitä tämä niinku esittää. Eli joo. Tässä mulla on ehkä kaksi vielä näitä niin kuin johdantodioja ennen kuin mennään tuohon asiaan, mutta vielä ehkä näitä, niin kuin, että mitä niin kuin järkeä tässä nyt summattuna vielä voi olla tämmöisessä lähestymistavassa siihen ohjelmointiin, niin mä koen, että ehkä sitten semmoiset oppilaat, opiskelijat, ketkä ei aina niin innostu siitä, niin kuin, sanotaanko vaikka niin kuin matemaattisesta ohjelmoinnista, niin ne voi saada niin kuin, tästä ohjelmoinnista sit virikkeet siihen, että se aihe voi kiinnostaa heitäkin. Sitten toisaalta voi ajatella niinkin, että kun ohjelmointiin aina väistämättä liittyy niitä hetkiä, että vitsi, tämä on niinku vaikeaa, että oikeasti pitää niinku oikein pakertaa ja voi tuntua siltä, että aivoihin sattuu, kun pitää miettiä, että mitä tämä muuttuja tässä tekee, miten tämä ohjelma oikein toimii. Niin sitten jos siinä on vähän tämmöistä leikillisyyttä tai joku hauska projekti, mitä siinä tehdään, niin se voi auttaa niinku jaksaa myös sitä, niinku, just sitä pähkäilyä. Ja nostin tuon maker-kulttuurin tähän myös, että jos maker-kulttuuriin liittyy just niin keskeisesti se, että aina tehdään jotain sillä ohjelmoimalla, että on se sitten joku robotti tai tämmöinen visuaalinen teos tai mitä se sitten niin kuin onkaan, niin että siinä olisi aina semmoinen joku tämmöinen päämäärä. Joo. Ja tässä oli itse asiassa toinen työ, mikä on tehty tässä samassa miehäkitin opettajan koulutuksessa, ja me tänään käytetään ohjelmointityökalua, jolla me nimenomaan piirretään, eli tuotetaan jotain visuaalista. Ja tämä on nyt niin kuin animaatio, se menee tuommoinen kynttilä tuon piirtokankaan halki. Ja mä vähän listasin tuohon, että mitä sitten se visuaalinen ohjelmointi voi niin kuin tarkoittaa. Niin okei, me voidaan tehdä niitä animaatioita, me voidaan tehdä geometrisiä sommitelmia. Ylipäätään kaikki, mitä me niin kuin tietokoneella piirretään, niin sen täytyy olla jollain tavalla niin kuin geometrista tai matemaattista, koska tietokone on tosi huono piirtää, jos me sanotaan sille, että piirrä meille lintu. Tai no ehkä niin kuin Linda julkaisi puhukin tuossa aamulla, niin sitten se voisi katsoa YouTubesta, että mikä se lintu ylipäätään on, ja sitten tuottaa sen niin kuin linnun siihen lopulta, jos meillä olisi tällaista niin kuin AI:ta siinä mukana. Mutta jos lähdetään ihan sieltä niin kuin pohjalta, niin sille tietokoneelle on tosi paljon helpompaa piirtää viiva tai neliö tai ympyrä kuin lintu. Sitten taas ihmiselle sen säännönmukaisen ympyrän piirtäminen on oikeastaan mahdotonta. Ihan niin kuin kuinka tarkasti me piirretäänkään, niin sinne tulee aina semmoinen pieni vänkyrä tai jos meillä on harppi, niin silti. Mutta tietokoneelle se on taas ihan superhelppo tehtävä. Se on aina täydellinen ympyrä, kun se piirtää sen. Ja joo, pelit totta kai myös. Kaikki, mitä me tietokoneen näytöltä nähdään, niin sehän on visuaalista. Ja kaikkea sellaista me voidaan niin kuin ohjelmoida. No joo, mitä nyt sitten tänään tehdään, niin me käytetään tämmöistä p5.js-työkalua, ja tämä siis löytyy netistä, tämä ohjelmointiympäristö. Mulla on se linkki tuossa, se ei ole itse asiassa vielä tämä linkki, mutta jos googlaatte p5.js, niin löydätte ihan oikeaan paikkaan. Tämä siis perustuu tämmöiseen processing-ohjelmointiympäristöön, ja on suunniteltu nimenomaan siihen niin kuin visuaaliseen tuottamiseen, että me piirretään, me tehdään jotain visuaalista. Ja nämä esimerkit, mitä mä siis näytin tässä aiemmin niistä opetöistä, niin ne on just tehty tällä ympäristöllä. Tämä
p5.js on tämmöinen JavaScript-versio siitä processingista. Sen takia sitä on helppo tehdä nimenomaan siellä selaimessa. Ei tarvi asentaa mitään ohjelmointiympäristöä koneelle. Siinä mielessä se on ihan kiva sinne kouluunkin. Ja tosiaan Miihakin on paljon tuottanut tätä avointa materiaalia, joka soveltuu tähän ohjelmointiin. Mutta joo, sanon vielä sen, että se mitä niin kuin tänään ohjelmoidaan, niin me kirjoitetaan tekstiä, eli ohjelmoidaan tekstimuotoisesti. Ja se ehkä aiheuttaa sen, että tämä sopii niin kuin parhaiten sinne yläkouluun, kun on ehkä niin kuin erilaiset valmiudet tuottaa sitä niin kuin ohjelmointitekstiä. Ne komennot ei silti ole, niin kuin, niitä ei tarvitse olla monimutkaisia, mutta ne pitää kuitenkin niin kuin kirjoittaa. Ja no joo, se mitä mä olin esimerkiksi Lindan tuossa työpajassa kuuntelemaan, niin siellä lähestyttiin sitä aihetta graafisen niin kuin scratchia muistuttava ympäristön kautta, niin tämä on toki niin kuin erilainen, mutta ehkä niin kuin usein kun ohjelmoinnista puhutaan, niin liikaa mun mielestä keskitytään niihin kieliin, että okei, jos joku sanoo, että mä ohjelmoin, niin sitten heti kysytään, että no, mitä kieltä tai et, mikä se kieli on. Ja siinä helposti ehkä voi unohtua se, että ne samat periaatteet löytyy niin kuin kaikista kielistä. Ja jos katsoo, että mitä kaikkia ohjelmointikieliä on, niin se voi tuntua vähän uuvuttavaltakin, että okei, no eihän tätä, niin kuin, pitäisikö mun noi kaikki nyt osata. Mutta sitten jos miettiikin niitä periaatteita, niin huomataan se, että jos oppii yhden kielen, niin sitten se muidenkin opetteleminen on niin paljon helpompaa. Joo, ja no ehkä niinku paikalla oli, että voisin vielä kysyä tässä kohtaa sen, että oletteko te käyttänyt tämmöistä tekstipohjaista ohjelmointia teidän opetuksessa vai oletteko käyttänyt tämmöistä scratch-tyyppistä, missä liikutellaan näitä palikoita hiirellä, vai oletteko ylipäätään ohjelmoinut opetuksessa, että minkälaisia ympäristöjä teillä on ollut käytössä? Joo. Scratchi. Joo. Joo. Kyllä. Joo. Jos tuntuu, että se mitä tänään tehdään on niin kuin liikaa sinne teidän opetukseen, niin mä toivon, että saatte tästä kuitenkin sen niin kuin, näitä niin kuin ideoita siitä, että mitä se niin kuin voi olla. Ja samantyyppisiä juttuja voi tehdä myös niin kuin scratchilla totta kai, että niin kuin, just näin. Mutta tässä on niin kuin lyhyesti, että miten tämä meidän tämän päivän ohjelmointiympäristö toimii. Eli me piirretään asioita koordinaatistoon. No se koordinaatisto on tuossa oikealla, tällaisessa mallikuvassa. Ja tässä ympäristössä se koordinaatisto toimii siten, että piste X on 0 ja Y on 0 on tuolla vasemmassa yläkulmassa. Ja sitten jos siitä menee tuonne oikealle, niin X kasvaa, eli toi oikea yläkulma on niin kuin se ääripää, missä X on niin kuin 400. Ja siis 400 on nyt vaan tämä piirtokankaan leveys tässä, niin siksi on 400. Mutta Y on niin kuin siellä ylhäällä edelleen 0. Sitten taas jos sieltä tulee alaspäin, niin Y kasvaa, eli se Y maksimiarvo on täällä niin kuin ihan alareunassa. Ja tuossa on tuommoinen muutama mallipiste siitä, että miten ne tuonne koordinaatistoon sijoittuu, mutta kokeilemallahan nämäkin oppii, että ei niitä tarvitse niinku kerrasta oppia. Ja toi line-komento, joka tuossa on esimerkkinä, niin se on niinku esimerkkikomento. Eli siis yksinkertaisuudessaan tämä line-komento piirtää viivan kahden pisteen väliin. Ja tuossa se on nyt piirtää viivan tuohon pisteen 0, 0 ja sitten 200, 200 välille, joka on toi ikään kuin keskikohta tässä esimerkissä. Et tähän tyyliin se tietokone ymmärtää, että mitä me halutaan ikään kuin sinne koordinaatistoon piirtää. Tuossa näkyy itse asiassa nyt yksi esimerkkiohjelma. Eli jos olette käyttäneet vaikka Scratchia, niin sieltäkin on tuttu tämä periaate, että meillä on ohjelmassa tämmöinen niin sanottu asetukset tai setup-osa, joka suoritetaan niin kuin kerran, kun se ohjelma lähtee pyörimään. Ja siellä yleensä määritellään just ne ohjelma-asetukset. Sitten meillä on tämä niin kutsuttu loop-osa, joka on se niin kuin ohjelman pihvi, missä tapahtuu se niin kuin toisto. Eli tätä
Se on nyt tässä ympäristössä tämä draw-osa, kun on kyse piirtämisestä, ja sitä suoritetaan sitten niinku yhä uudestaan ja uudestaan niin pitkään, kun tämä ohjelma on käynnissä, ja sitä suoritetaan itse asiassa niinku tosi nopeasti yhä uudestaan ja uudestaan. Et siitä tulee just sitten vaikka se, kun meillä on se animaatio, niin jos siellä joku asia muuttuu, niin se kynttilä piirretäänkin aina vähän eri kohtaan siinä koordinaatistossa, kun sitä toistetaan ja toistetaan sitä ohjelmaa. Joo, no siis mennään tähän päiväharjoitukseen ja me lähdetään nyt tekemään vähän jotain sellaista kuin mitä se yksi opettaja oli tehnyt siinä ensimmäisessä esimerkissä, mitä mä näytin, missä oli se niinku aavemainen hahmo, millä oli ne pitkät hiukset, mutta katsotaan mihin me päädytään, mihin asti päästään. Meillä on tässä 15, ei kun puoli tuntia aikaa ja tässä on nyt 4 kohtaa tässä harjoituksessa. Ensin me lähdetään leikkimään vähän ihan suorilla lineaarisilla viivoilla. Piirrellään niitä pikkasen tuonne koordinaatistoon. Sitten me otetaan mukaan vähän satunnaisuutta, että me saadaan vähän liikettä sinne meidän piirtokankaalle. Ja sitten jos me ehditään, niin me korvataan vielä lopuksi ne viivat käyrillä ja mietitään vähän, että mitä tämä esittää, mitä me ollaan tässä tehty. Ja tämä harjoitus on dokumentoitu sinne avoimiin Miihäkit oppimateriaaleihin ja mä näytän tuossa vielä työpajan lopuksi vähän, että mitä kaikkea muuta opettajat oli tehnyt, kun me teetettiin tämä sama harjoitus niillä. Sitten lopuksi näette vähän noita esimerkkituotoksia. Mutta joo, mennään nyt tähän ohjelmointiin ja käytetään aluksi 2 tämmöistä komentoa, joista ton line, siihen mä tuossa viittasinkin. Ja sitten tässä on tämmöinen stroke-komento, joka valitsee meille sen piirtoviivan värin. Ja mihin näitä komentoja nyt sitten pitäisi kirjoittaa? Netistä löytyy tämä editori, eli osoitteesta editor.p5js.org, niin sieltä löydätte tällaisen editorisivun ja siinä pitäisi olla aluksi suunnilleen tämän näköinen ohjelma. Löytyykö? Päästäkö nettiin? Joku yhteys löytyy, hieno homma. Ja tämä nyt toimii siis niin, että tähän kirjoitetaan se koodi ja sitten painetaan play tai run oikeastaan ja sitten se piirtää se ohjelman tää oikealle puolelle tätä ruutua. Mutta nyt siellä ei ole vielä mitään erityisen jännää. Ja tästä voi ehkä päätellä, että okei, tämä Create Canvas, niin se piirtää meille ton canvasin ja background asettaa meille jonkun taustaväri. Jos me muutetaan tästä vaikka tätä ekaa parametriä, niin me huomataan, että nyt se piirtokangas onkin vähän kapeampi. Ja jos me vaihdetaan tänne backgroundiin joku eri arvo, niin kuin vaikka 0, niin me huomataan, että okei, että se muutti sen backgroundin värin. Tähän tyyliin. Kaikki nämä komennot löytyy tuolta niin sanotusta referensestä, eli sieltä löytyy kaikista komennoista ihan se, että mitä niin kuin parametreja niille syötetään ja mitä ne tekee. Mutta lähdetään liikkeelle nyt siten, että mä laitan takas ton canvasin siihen alkuperäiseen kokoon, mä poistan täältä nyt tämän backgroundin. Me ei nyt tarvita sitä, vaan ja mä korvaan sen tällä line-komennolla. Eli mä piirrän tähän nyt yhden viivan ja te voitte piirtää siihen ihan millaisen viivan te haluatte. Mä piirsin siihen nyt tommosen viivan, mikä menee sieltä vasemmasta yläkulmasta sinne keskelle. Ja huomasitte kans, että taustan väri on nyt valkoinen, kun sitä ei ole erikseen määritelty, niin se on valkoinen. Ja nyt meillä on vaan siellä se yksi viiva, mikä menee sieltä kulmasta siihen keskelle. Ja testa alkaa vähän, että saatte vähän kiinni tuosta koordinaatistosta, että mitä se tekee, jos te muutatte näitä arvoja sinne. Ja annan teille vielä toisen työkalun siihen kokeilemiseen ja se on tämä toinen komento, mikä tuossa olikin slaidilla esillä. Eli tämä, anteeksi, nyt meni väärään paikkaan.
Stroke valitsee ton värin tuolle piirtoviivalle. Ja siellä Stroke-komennon sisällä on nyt 3 numeroa. Ja osaako joku sanoa, että mitä ne 3 numeroa esittää tai kuvaa tässä? Joo, just näin. Eli tietokoneympäristöstä tuttu RGB-värimalli, just näin. Eli ensimmäinen arvo on se red ja se on nyt 0. Sitten tämä toinen on green ja viimeinen on nyt se blue. Ja sen takia tämä viiva on vihreä, että se green on nyt siellä maksimissaan. Eli 255 on tässä tämä maksimi. Nämä väriarvot annetaan aina niin kuin 0 ja 255 välillä. Johtuen ihan vaan sopimuksista ja biteistä aikanaan, mutta se on sellainen periaate ja se tulee kyllä tutuksi kun ohjelmoi monesti. Joo, eli piirtäkää sinne yksi tai useampikin viiva, jos haluatte, ja asettakaa, kokeilkaa vähän sitä väriä, että miten se niinku muuttuu siitä. Ja, ehkä mä voisin tässä näyttää tämmöisenkin komennon kuin stroke weight, ja osaako joku päätellä, mitä tämä voisi tehdä? Joo, just näin. Eli mä laitoin sen nyt vähän paksummaksi, niin se näyttää täältä. Nyt se on ikään kuin 10 pikselin paksunen tämä viiva täällä. Joo. Jos siellä on useampi viiva, niin tämä ikään kuin asettaa sen paksuuden tietynlaiseksi, ja sitten se on niin pitkään se sama paksuus, kunnes sitten toisin määritellään. Joo, line on ikään kuin komento, ja sitten nämä on kaikki tässä niinku komento, joilla tuolla strokeilla me niinku asetetaan sen piirtoviivan väri tietynlaiseksi, ja sitten sillä line-komennolla me piirretään se viiva sinne, ja näin. Okei, saako kaikki sinne jonkunlaisen viivan ilmestymään? Yes. Nyt mä teen niin, että mä laitan tämän mun viivan takas vähän kapeammaksi ja mä laitan sen valkoiseksi, mustaksi, eli mä laitan nämä kaikki väriarvot 0. Se on musta taas se viiva. Ja nyt sitten seuraavaksi, niin jotta me saadaan sinne vähän jotain kiinnostavaa tuonne ruudulle, niin me otetaan käyttöön random-komento. Jos me nyt katsotaan sitä, että mitä me ollaan onnistuttu piirtää tänne, niin siellä on yksi tuollainen viiva, jonka kuka tahansa meistäkin pystyisi sinne piirtämään, jos meillä olisi se viivoten käytössä. Mutta se, missä tietokone on hyvä, niin voidaan suorittaa asioita ihan hurjan nopeasti. Satoja kertoi sekunnissa ja me voidaan joka kerta vaikka arpoa sille viivalle uusi päätepiste tai väri tai mitä me halutaankaan arpoa. Niin käytetään nyt random-komentoa silleen, että mä asetan tämän viivan toiseksi päätepisteeksi tämän niin kuin keskikohdan tässä mun kankaalla, mutta sitten sen toisen päätepisteen mä arvon ja mä laitan sinne nyt raja-arvoiksi 0 ja 400. Eli se mitä se tarkoittaa on, että se nyt arpoo sen viivan toisen päätepisteen tuolla koko meidän niin kuin kanvaksella. Kun se kanvas on 400, tai 400 on sen kanvaksen leveys, niin nyt kun me arvotaan sen viivan päätepiste väliltä 0 ja 400, sekä se niin kuin x-koordinaatti että se y-koordinaatti, niin se tarkoittaa sitä, että se viivan toinen päätepiste on niin täysin satunnainen. Se tulee alkaa aina siitä keskeltä, mutta se päättyy niin kuin mihin tahansa. Testatkaa tätä ja voitte itse miettiä sen niin kuin, minimi- ja maksimiarvon siinä random-komennossa. Eli
Vähän riippuen siitä, mitä te syötätte sinne, niin te saatte ehkä jotain tämän kaltaista näkyviin siellä. Ja tästä niin kuin huomaa, tästä oikeastaan vasta tulee näkyviin se logiikka, jolla se tietokone suorittaa ja ajaa sitä ohjelmaa ja se nopeus, jolla se tekee sitä. Äskehän meillä ei ollut siellä minkäännäköistä liikettä siellä niin kuin, ohjelmassa, koska meillä oli siellä vain se yksi täysin staattinen line-komento. Se tietokone kyllä orjallisesti luki koko ajan sitä draw-osaa niin kuin läpi yhä uudestaan ja uudestaan, mutta se piirsi aina sen viivan samaan kohtaan, eli sen edellisen päälle. Nyt kun me käytetään random-komentoa, niin me saadaan sinne satunnaisuutta sisään. Ja tässä ehkä jo päästään vähän siihen, että mitä me niin kuin visuaalisesti ollaan luomassa. Että jos mun pitäisi niin kuin ajatella, että mitä tämä voisi esittää, niin mulla niin kuin syntyy se vaikutelma, että tässä ehkä oltaisiin menossa niin kuin jotain mustaa aukkoa kohti, esimerkiksi tosi kovaa, ehkä tai jostain Star Wars-elokuvasta tai jostain, niin kuin, tämä mun niin kuin vaikutelma, mutta niin kuin, tavallaan tosi niin kuin, tämmöinen niin kuin, aika monimutkainen visuaalinen vaikutelma voidaan luoda ja niin kuin illuusio ihan tosi yksinkertaisilla asioilla. Et meillä on siellä vaan nyt yksi komento ja vähän satunnaisuutta, niin siinä jo ikään kuin vähän niin kuin se visuaalisesti esittää jotakin. Ja kun on nyt päästy vauhtiin tässä tämän random-komennon käyttämisessä, niin sitähän voi käyttää niin kuin missä tahansa osassa ohjelmaa. Ja mä asetin sen nyt tuonne stroke-komentoon, joka tuottaa sen tai valitsee sen piirtoviivan värin. Eli nyt se punaisuuden määrä vaihtelee tosi paljon. Tämä vihreä ja sininen pysyy koko ajan samana. Eli ne on nämä niin kuin nolla-arvot tuolla komennossa, mutta se punaisuuden määrä vaihtelee, se arvotaan koko ajan ja siksi siellä on viivoja, mitkä on täysin punaisia tai sitten mustia. Saako kaikki suoritettua ohjelman? Syntyykö sieltä jotain ihan erinäköistä? Onko syntynyt joku kiinnostava tuotos tähän mennessä? No joo, otetaan tämä. Meillä on vielä vartti aikaa tässä suunnilleen, niin me ehditään tosi hyvin menee noihin käyriinkin tässä. Eli nyt korvataan, me ollaan tähän mennessä tehty sinne vaan tai piirretty vaan noita niinku suoria viivoja ja ne on niinku tosi helppoja hahmottaa sekä niinku meille ohjelmoijina että myös sille tietokoneelle, mutta ne on niinku, jos mietitään sitä visuaalista ilmaisua, ne rajoittaa aika paljon, että okei, me voidaan näillä viivoilla tehdä jotain tämmöistä tai tosi monta muutakin asiaa, mutta mitä sitten jos me haluttaisiin vähän tai pehmeämpää niinku muotoa sinne tai ilmaistakin jotain ihan muuta, niin otetaan siihen käyttöön nyt, että tämmöiset niin kutsutut Bezier-käyrät, johon mä taisinkin tuossa viitata. Eli nyt tämä line-komento, joka meillä on täällä, niin otetaan se pois ja korvataan se tämmöisellä Bezier-komennolla. Ja voisin oikeastaan näyttää ihan lyhyesti, ettei tule vaan se olo, että mä hatusta vedän näitä ohjelmointikomentoja täällä, niin tämä on se reference-sivu, johon mä viittasin aiemmin, eli nyt jos mä täältä vaikka haen tuolla Bezier-käyrän nimellä, niin me saadaan selitys sille, että mikä ihme tämä tämmöinen Bezier-komento nyt oikein on. Eli tästä jo vähän näkee, että se piirtää sinne jonkinnäköisen kaaren, ja sillä kaarellakin on totta kai niin kuin alkupiste ja päätepiste, ihan niin kuin sillä viivallakin, mikä me piirrettiin äsken, mutta sen lisäksi sillä on kaksi tuommoista niin sanottua kontrollipistettä, jotka määrittää sitten sen, että minkä muotoinen siitä käyrästä tulee. Ja tähän voisi taas käyttää paljon aikaa, että pohtisi, että miten ne pisteet siihen oikein niin kuin vaikuttaa, se niin kuin käyrää, mutta toinen tapa selvittää se on vaan lähteä tekemään ja kokeilemaan ja katsoa, että saako sieltä jotain jännää aikaiseksi. Ja lähdetään me siihen, eli niin kuin täältä näitte, niin tuolla Bezier-komennolla
on, kun sillä viivalla oli vain ne neljä niin kuin parametriä siellä sulkujen sisällä, niin täällä onkin 8, koska niitä pisteet on 4, niin se tarkoittaa 8 numeroa. Kokeilkaa, piirtäkää sinne tuommoinen käyrä, ja voitte totta kai käyttää sitä random-komentoakin jo siellä, jos haluatte heti mukaan sitä satunnaisuutta, eli korvaa jonkun näistä 8 pisteestä sen random-komennolla, mutta voitte myös eka piirtää sinne vaan sen niin kuin paikallaan pysyvän käyrän, ja vasta sitten lähteä siihen myöhemmin. Ja nyt kun piirtään sinne niitä käyriä, niin mulla oli tässä kohtaa tätä harjoitusta niin tämmönen toinenkin komento kuin no fill. Ja tää ohjelmointiympäristö ajattelee sen piirtämisen niin, että sillä on koko ajan käytössä 2 väriä. Toinen on se piirtoviivan väri, mitä me ollaankin tässä jo vaihdettu, eli se stroke. Mut sen lisäksi sillä on tää niin sanottu fill-väri. No, jos olette käsitellyt muotoja vaikka PowerPointissa, niin tiedätte, että sielläkin muodoilla on 2 väriä, että on se piirtoviivan väri, eli ne 4 kehykset vaikka, mutta sitten on myös se niin kuin täyttöväri. Niin se on just tämä fill. Ja sen fill-väri voi niin kuin määritellä ihan samalla tavalla kuin sen stroke-värinkin, mutta tämä nofill-komento ottaa sen niin kuin täyttövärin kokonaan pois käytöstä, eli tekee niin kuin näistä muodoista läpinäkyviä. Ja tässä nyt se on just se, mitä me halutaan tehdä. Eli näette, että mulla täällä esimerkiksi, missä piirtää näitä käyriä sinne, niin näyttää vähän siltä, että siellä on semmoinen valkoinen alue koko ajan, mikä tulee niiden aiempien päälle, niin se on just se täyttöväri. Ja mä poistan sen käytöstä tuolla nofill-komennolla. Eli silloin me saadaan sinne vähän erinäköistä juttua. Tuommoinen lennossa syöksyvä kolibri tai jotain vastaavaa ilmestyy tuonne kanvakselle. Eli tässä meillä on oikeastaan nyt ne niin kuin työkalut käytössä, joilla pystyy jo piirtämään niin kuin aika oikeastikin monipuolisesti asioita. Et me ollaan piirretty sinne näitä paikallaan olevia muotoja ja sitten me ollaan piirretty sinne jotain, jonka niinku paikka vaihtelee vähän niinku satunnaisesti koko ajan. Ja meillä on tässä vielä semmoinen reilu 5 minuuttia aikaa, niin voisitte tämän loppuajan nyt käyttää siihen kokeilemiseen, että mitä te niinku, että lähtee ihan leikkimään näillä Bezier-käyrillä ja just tuolla satunnaisuudella ja katsoa vähän, että minkä tyyppisiä käyriä te saatte sinne piirrettyä. Ja jos teistä tuntuu siltä, että nyt tämä piirtää näitä aivan liian nopeasti, että mä en ehdi edes oikein ymmärtää, miten se niitä sinne piirtää, niin te voitte vaihtaa sitä ohjelman suoritusnopeutta tämmöisellä frame rate-komennolla. Eli frame rate kannattaa laittaa just sinne setupiin, koska se kerrotaan sille tietokoneelle vaan kerran, että tämä on nyt se niinku suoritusnopeus. Ja se luku, minkä te laitte sinne sulkuihin, niin se on se, että kuinka monta kertaa sekunnissa se suorittaa nyt sitten sen tämän draw-osan. Eli jos se
suorittaa sen vaikka 5 kertaa sekunnissa, niin te huomaatte, että se on jo aika paljon hitaampi. Jos se on vaan 1 sekunnissa, niin silloin niitä uusia käyriä ilmestyy sinne vaan niin kuin sekunnin välein. Eli tällä tavalla. Ja ehkä sen niin kuin ohjelmoinnin oppimisen kannalta niin oikeastaan on aika hyvä aloittaa silleen, että frame rate on niin kuin pieni siinä mielessä, että sitten oikeasti ymmärtää, että miten se tietokone käy läpi sitä ohjelmaa. Joo, tosiaan siis tämä niinku ohjelmointikieli, mitä täällä on, niin tämä on JavaScriptia. Ja webbi pyörii aika lailla JavaScriptin varassa, että siinä mielessä se on niinku helppo tuoda osaksi niinku nettisivuja, kunhan siellä on vaan tämä niinku P5JS-kirjasto asennettuna. Ja näistä voi toki ottaa niinku GIF-animaatioita, että jos haluaa niinku ihan vaan näyttää noita lopputuloksia jollekin. Ja sitten on muun muassa semmoinen Open Processing-palvelu, mikä on ihan hauska. Siellä voi selaa niin kuin muiden töitä ja näkee myös sen koodin, että miten ne on tehty. Siellä voi käydä selaa niitä ihan ilman kirjautumistakin ja voi myös muokata sitä koodia, jotta että miten tämä vaikuttaisi, jos mä tekisin tämän tähän. Et sitä kannattaa käydä myös niin kuin tutustumassa ja sinne voi totta kai luoda tilin ja sitä kautta jakaa näitä töitä sitten kanssa. Ja joo. Joo, tehdään niin, että tuohon, no toi kello on vähän eri ajassa kuin mun kello, mutta siihen asti, että toi kello näyttää toi seinällä oleva kello 10 tyyli, niin voidaan tästä vielä vähän tehdä tällaista testausta ja ohjelmointia ja sitten 1 vartti yli, niin, tai siis 10 tyyli, niin vedetään vielä lopuksi yhteen. Ja kysykää, jos teillä on muille kysymyksiä, niin, tai etänä olevilla kysymyksiä, niin ehditään niitäkin ottaa tähän tähän väliin, mut koittakaa tehtäväantona vielä se, että koittakaa näillä Bezier-käyrillä ja satunnaisuudella niin saada aikaan siihen kanvakselle jotain, joka ehkä vähän tuo teidän mieleen jonkun niin kuin oikean maailman asian tai ilmiön, tai että koittakaa miettiä vähän se, että mitä tämä voisi niin kuin mahdollisesti esittää. Ja tietenkään tässä ei ole nyt mikään niin kuin taiteellinen realismi tavoitteena, vaan semmoinen fiilis ja vaikutelmat, niin lähtekää ihan vaan kokeilemaan. Ja mä teen tässä sitä samaa, että tätäkin voi seurailla tätä niin kuin mun ohjelman kehittymistä, että katsotaan mitä mä ehdin tässä luomaan.
Okei, joo. Olisi tosi kiva nähdä, että minkälaisia juttuja teillä on sinne muodostunut. Haluatko joku lyhyesti kommentoida tai näyttää? Okei, siellä on vähän tuollaista sukeltavaa sinivalasta ehkä ainakin tuota. Mitäs muilla? Tai jos on saanut errorin, niin sekin on ihan hyvä lopputulos. No niin. Yes. Joo, joo. Ja errorit, tämä on itse asiassa tosi huono ohjelmointityöpaja, jos mulle ei ole tullut yhtään erroria tähän. Eli errorihan täällä saa niin helposti aikaan, kun et poistaa tuolta yhden sulkumerkin, ja nyt se itse asiassa varoittaa mua, että se on niin kuin korostanut tuon kakkosrivi, että siellä voi olla jotain mätää. Mutta jos mä yritän nyt suorittaa tämän ohjelman, niin sitten se kertoo, että okei, että sieltä nyt puuttuu yksi sulkumerkki ja ei tule mitään. Ja nyt kun mä lisään sen sinne, niin asioiden pitäisi onnistua. Mulla tuli ehkä tämmöinen vähän keväinen installaatio tästä, että mä jotenkin aloin ajattelemaan, että tästä voisi tulla joku sellainen niin kuin tulppaanikimppu tai jotain muuta, mutta mä en päässyt vielä ihan sinne asti, mut ideana ja joo, näin. Eli aika niin kuin pienillä muutoksilla voi muuttaa sitä niin kuin visuaalista ilmettä aika niin kuin paljonkin. Ja mä näytän tähän loppuun vielä tämän harjoituksen, että mistä se löytyy niin kuin ihan dokumentoituna, jos haluaa joskus tehdä tätä tai tehdä jotain niin kuin muuta samalla työkalulla. Eli tämä kurssi, mikä mulla on nyt tässä auki tuolta Miehäkit-materiaaleista, niin tämä on tällainen Let Miehäkit-opekoulutus, jossa just me tehtiin tämän tyyppinen harjoitus. Ja täältä Huvittelee haaveille -osiosta niin löytyy kuvataiteen ja ohjelmoinnin kohdalta niin tämä harjoitus, missä lähdetään liikkeelle ihan nollasta ja sitten askel kerrallaan lisätään siihen vähän niin kuin mukaan asioita, niin kuin tekin tässä tänään teitte, ja täällä on siis ihan koodia, jota voi kopioida. Nyt varoituksen sana siitä, että jos suoritatte tämän koodin tuolla editorissa, niin se antaa teille errorin, eli se tämä p5js, niin se on JavaScript-muokkaus tästä prosessin koodista, mutta jos katsotte niin kuin tätä prosessin koodia, mitä esimerkiksi tässä on, niin huomaatte, että se on melkein samanlaista kuin toi, mitä me ollaan tänään tuonne kirjoitettu, eli hyvin pienillä muutoksilla, niin se, tai tämä on siis samaa koodia, mutta pikkasen eri muodossa, eli tämän ymmärtäminen auttaa myös tämän p5js-koodin ymmärtämisessä ja päinvastoin. Käytettiin p5js ja sen takia, että se toimii selaimessa ja sitä on kiva tehdä siellä. Sitten se, mitä opettajat sai aikaan, kun me tehtiin tuo harjoitus niiden kanssa, niin ja niillä oli toki vähän enemmän aikaa kuin teillä tänään tähän harjoitukseen, mutta tämän lopputuloksen mä tuossa näytinkin jo teille. Sitten oli tämmöinen aika hieno unikko, ja siinä nämä Bezier-käyrät, niitä käytettiinkin tällä sillä, että se alku- ja loppupiste oli sama, eli ne kiertää niinku tämmöisen niinku lenkin, että ne toimii niinku tämän kukan terälehtinä ikään kuin. Ja sitten oli tämmöinen papukaija, mikä on ehkä mun suosikki sen takia, että se on tosi yksinkertainen ja siinä ei ole mitään niin kuin loogista liikettä, mutta silti se näyttää siltä, että se papukaija niin kuin lentäisi. Että siinä ei ole, se on ihan satunnaista toi niin kuin siipien liike, mutta silti se tuottaa semmoisen vaikutelman siitä liikkeestä. Sitten siellä on vähän niin kuin meren aaltoja, sitten on tämmöinen juhannussalko ja sitten vielä tämmöinen revontulet, jossa se viivan paksuus on asetettu niin kuin tosi isoksi. Ja se väri on sitten semmoinen, että se niinku luo sen vaikutelma. Ja ehkä tämä on mun mielestä jotenkin tosi hauska, eli tämän nimi on maton pöllytys. Ja siitä ehkä niinku näkee, se olohan sieltä tulee. Eli siellä on näitä mustia pisteitä, jotka ikään kuin sitä niinku tomua, joka lentää, kun sitä mattoa pöllytetään. Ja jälleen aika niinku yksinkertaisella työkaluilla tuotettu tuommoista niinku merkitystä. Ja joo, näihinkin voi käydä täällä tosiaan niin kuin tutustumassa. Tää mun diasetti tulee jakoon ja täällä oli myös näitä linkkejä, mistä löytyy sit noita materiaaleja ja mistä noi työkalut löytyy. Ja vaikka sitten käyttäisitte Scratchia pelkästään ohjelmointiopetuksen tämän jälkeenkin, niin mä toivon, että tämä antoi jotain uusia ajatuksia siihen, että mitä se ohjelmointi voi myös siellä opetuksessa olla. Kiitos oikein paljon.